Rakas Jaakko, sinulla on rakenne, joka jatkuvasti jakaa energiaa, jonka saat universumista. Tämä tekee sinusta edelläkävijän ja johtajan. Olet hyvä pelaaja. Pidät kontrolloinnista ja olet erittäin itsevarma. Sinua hallitsee Jupiter. Olet visionääri, itsevarma ja rohkea. Tämä antaa sinulle optimistisen tunnelman. Useimmiten teet ihmisten ohjaamista ja kouluttamista. Voit olla oikukas ja kateellinen. Havaintokykysi ja päättelykykysi ovat korkealla. Olet menestyvä. Tittelin haltija ja aina nouseva persoonallisuus. Pidät yksityisyydestä etkä paljasta tunteitasi. Jaakko, etunimesi on tehnyt sinusta käytännöllisen, järjestelmällisen ja perusteellisen. Tämä nimi rohkaisee ilmaisemaan johtajuutta ja organisointikykyä, älykkyyttä ja analyyttistä kykyä. Olet matemaattisesti taitava ja sinulla on erittäin kärsivällinen yksityiskohtainen työ, kuten kirjanpito tai tekninen tutkimus. Etenkin aineellisen omaisuutesi osalta pidät kaiken omistamasi hyvässä kunnossa ja budjetoit henkilökohtaisen taloutesi erittäin huolellisesti. Asiallisen vaikutuksensa vuoksi tämä nimi rajoittaa jossain määrin kykyäsi olla joustava ja spontaani. Sinulla on taipumus suhtautua uusiin ja tuntemattomiin ideoihin skeptisesti. Etunimesi vakavien, vastuullisten ominaisuuksien vuoksi sinun on tunnustettava huumorintajun ja optimistisen elämän näkökulman merkitys. Joillakin tavoilla et ole liian tunteellinen ja myötätuntoinen muita kohtaan ja voit olla älykäs ja materialistinen. Ystävät ja työtoverit saattavat havaita tunteiden ja sympatian puutteen suhteestaan sinuun. Näet tilanteiden käytännön puolen ja pyrit käsittelemään ongelmia objektiivisesti, järkevästi ja järjestelmällisesti. Tämä on tapasi auttaa muita haastavissa tilanteissa. Koska olet omavarainen, sinun on muistettava, että harkitut kiintymyksen ilmaukset läheisiäsi kohtaan ovat tärkeitä. Ilmaiset arvostavasi muita sillä, mitä teet heidän hyväkseen, etkä sillä, mitä sanot. Kiinnostuksen kohteesi ja harrastuksesi ovat yleensä käytännöllisiä, teknisiä tai tieteellisiä. Olet erittäin aktiivinen, energinen, innostunut, fyysisesti vahva. Sinulla on monia ominaisuuksia. Päättäväisyys, tahdonvoima, jatkuvuus, motivaatio, johtaminen, johtajuus, aktiivisuus, uusi alku, elämänilo, rakkaus, intohimo, ystävyys, suvaitsevaisuus, lämpö ja kärsimättömyys. Saatat ajoittain olla aggressiivinen ja osoittaa välinpitämättömyyttä, vihaa, fyysistä väkivaltaa ja sarkastisia asenteita. Verenpaineesi ja ruumiin lämpösi ovat korkeat. Olet melko iloinen, rakentava, aktiivinen, kommunikoiva ja yritteliäs. Annat elämän ja onnen suudelman ympärilläsi oleville ihmisille. Sinulla on terveen ja elinvoiman tunteita. Kadonneissa piirteissäsi näkyy ylivoimaisia ja ylivoimaisia tiloja ja turhamaisuutta. Joskus pysähtyneisyytesi, toimettomuutesi, melankoliasi ja surusi voivat saada sinut menettämään toivosi. Sinulla on objektiivinen persoonallisuus. Sinulla on tapana heijastaa asioita sellaisina kuin ne ovat vääristämättä niitä. Et ole kovin hyvä valehtelemaan. Tämä näkökohtasi voi tehdä sinusta luotettavan ympärilläsi oleville ihmisille. Hyvät seuraajat, kanavallamme analysoimme hahmoja vain etunimien mukaan. Määrittämällä sukupuolen ja kansallisuuden tiedot voit kirjoittaa meille nimet, jotka haluat meidän analysoivan. Jos haluat tietää muiden nimien ominaisuuksista, älä unohda tilata kanavaamme ja tykätä videoistamme. Kiitos, että kuuntelit meitä. Syvimmällä rakkaudellamme.